Kurkataas vähän, miltä meillä nykyään näyttää. Eteisessä on edelleen tämä penkki. Tähän tulee myöhemmin työpöytä, kun saadaan semmoinen joskus hankittua. Tämä penkki menee sitten TV-tasoksi tuonne olkkariin. Ja täällä on tämä meidän makuuhuoneosasto. Tämmöinen yläkaapit. Yöpöytä. Toinen yöpöytä. Sitten on tämä lipasto, jossa säilytetään kaikkia tavaroita. Eli lähinnä työvälineitä ja joitakin astioita. Sitten tosiaan tämä on tämä olohuoneosasto, nojatuoli nykyään. Kissakin on jo kotona. Sitten täällä on tämä keittiössä jo pöytä ja pari tuolia. Sitten on tuo kirjahylly. Ja sitten on nämä kaapistot täällä ihan ennallaan.